Ja olet sydämellisesti minunkin puolesta tervetullut tähän sana-iltaan, jonka teema on tullut esille ja näkyy tuossa diassa. Eli kaksi näkökulmaa Raamatun ilmoituksesta, Jeesuksen verestä ja Jeesuksen nimestä. Ja Jeesuksen veri, niin kuin me hyvin ymmärrämme, liittyy pelastuksen tuottamiseen ja siinä pysymiseen. Ja Jeesuksen nimi liittyy myös pelastukseen, mutta sillä on erityisen suojaava vaikutus. Ja näistä kahdesta näkökulmasta nyt ja aloitan verestä. Ihminen on ruumis ja sielu, elävä persoona, niin kuin me tiedämme. Ja ne muodostaa yhden kokonaisuuden. Ja ruumis ei ole sielun vastakohta, eikä ruumista pidä missään tapauksessa vähätellä. Gnostilaiset oli sellaisia, että ne nosti vaan sielun ja hengen, jolla oli merkitystä, eivätkä piitanneet mitään ruumista. Ajattelivat, että voi käyttäytyä miten haluaa. Mutta Raamattu ei opeta näin, vaan meidän ruumiimme on tärkeä ja sitä on myös terveellä tavalla syytä vaalia ja hoitaa. Ensimmäisessä korinttilaiskirjeessä luvussa 6 jakee 19 alussa Paavali sanoo näin: ettekö tiedä, että teidän ruumiinne on Pyhän Hengen temppeli? Se on vahvasti sanottu. Tässä meidän majassamme, ruumiissamme asuu ääretön, elävä Jumala, joka itse sanoo, että te ette voi rakentaa asuntoa, joka olisi riittävän suuri hänelle. Mutta hän suostuu tulemaan äärelliseen ihmiseen, meidän ruumiisemme, meidän persoonamme asumaan. Eli meillä on ulkoinen puoli, joka on ruumis ja sen toiminnot, syöminen, juominen, liikkuminen ja ruumiin terveys, lisääntyminen ja vaikka kuinka monet asiat. Mutta sitten meillä on sisäinen puoli, tietoisuus, minuus, muisti, järki, tunteet. Ja ulkoinen puoli, ruumis, on sisäisen ja sisäinen puoli on sielu. Ja yksi persoona, jolla on nimi. Raamatun mukaan ruumis, niin kuin me tiedämme, on ajallinen. Mutta meidän sielumme, meidän persoonamme, olemuksemme, tietoisuutemme on iankaikkinen. Ja meidän kristittyjen toivo on se, että meidän päämäärämme on uusi taivas ja uusi maa. Sitä varten Jeesus tuli. Hän tuli pelastamaan meidät Jumalan oikeudenmukaisen tuomion alta kadotuksesta, joka ilman Jeesusta on ihmisen sielun päämäärä. Ja tuo iankaikkinen elämä lahjana ilman omia ansioita uskossa Jeesukseen on äärettömän suuri turvallinen näkökulma, koska se kantaa elämän rajan toiselle puolelle aikaan, jota Raamattu meille raottaa ja kertoo, että sinne mennyt Jumalan lapsi ei osansa vaihtaisi. Näin ymmärrän ja rohkenen sanoa. Ja tämä on meidän toivomme. Paavali kirjoittaa ensimmäisen Tessalonikirjeen luvun 4 jakeessa 13. Ja tuo on otsikoitu, kun Herra tulee. Mutta siitä vaan tuo alu. Tahdomme, veljet, teidän olevan selvillä siitä, mitä tapahtuu kuoleman unen nukkuville, jotta ette surisi niin kuin nuo toiset, joilla ei ole toivoa. Ja nyt tämä näkökulma, itse olen sen kokenut usean läheisen poisnukkuvan vuoteen vieressä, että minkälainen ero on kohdata sen ihmisen kanssa hänen tulevaa loppuaan, kun on toivo. Ja poikkeuksetta, silloin kun voimavarat ovat nollitetut ja ihminen on heikko, niin Jumalan läsnäolo on voimakas. Ei ole enää omia voimia, ja nyt Jumala saa tilaa. Ja näkyy se levollisuus ja turvallisuus, miten voidaan kohdata tämän ajallisen elämän päätepiste. Ja se on meidän toivomme.
siihen me saamme luottaa ja turvata ja pyytää, että tässä levottomassa ajassa tämä näkökulma kantaa meitä. Ensimmäisen Mooseksen kirjan luvussa 27 meille kirjoitetaan, silloin Herra Jumala teki maan tomusta ihmisen ja puhalsi hänen sieraimiinsa elämän hengen niin, että ihmisestä tuli elävä sielu. Ihminen on lähtöisin maan tomusta. Meillä on tässä nykyisessä kirkkoraamatussa, eli vuoden 1992 käännöksessä sillä marginaalissa, että tämä hebrean sana tomu, adama, on äänteellisesti hyvin lähellä sanaa Aadam, joka tarkoittaa ihmistä, joka tavallaan niin kuin kytkee ne yhteen, mikä on ihmisen lähtökohta. Ja tätä tomua Jumala tahtoo rakastaa isän rakkaudella. Ja tuohon savimajaan, ruumiiseen Jumala puhalsi elämän hengen ja ihmistä tuli elävä sielu, persoona. Sitten otan näkökulman elämän ja veren yhteydestä Raamatusta. Ja koko ajan haluan lähestyä sen Jeesuksen veren merkitystä näillä aasinsilloilla. Käytän tässä ensimmäisessä Raamatun kohdassa aikaisempaa Raamatun käännöstä, eli Raamatun käännöksestä vuodelta 33. Eli ensimmäisen Mooseksen kirjan luku 9 ja 4. Älkää vain syökö lihaa, jossa sen sielu, hebreaksi nefes, se veri vielä on. Hebrean kielen sana nefes tarkoittaa niin sielua kuin elämää. Ja tämä voidaan ymmärtää, tämä jae, älkää vain syökö lihaa, jossa sen elämä, sen veri vielä on. Eli Raamatusta voidaan ymmärtää useammastakin kohdasta, että elämämme on veressä. Tämä ruumillinen elämä, mikä meillä on, jos verenkierto lakkaa, se loppuu. Ja verta ei osata valmistaa. Ja Raamatussa on tämä näkökulma, eli meidän sielumme, meidän elämämme, se on veressä. Ja kun Kain ja Aapel ottivat yhteen, ja Kain tappoi Aapelin, voi olla, että Aapel ei edes vastustellut, niin Raamatussa meille kerrotaan, Herra sanoi, mitä oletkaan tehnyt, siis Kainille. Ensimmäinen Mooseksen kirja luku 40. Mitä oletkaan tehnyt, etkö kuule, kuinka veljesi veri huutaa maasta. Kain siis elää. Raamattu yhdistää sielun ja veren. Ja veljesi veri huutaa maasta. Siis Aapel. Aapel ei kuollut kuin ajallisesti ja hänen elämänsä jatkoi. Ja Jumala kuuli tuon Aabelin huudon. Eli veri on yhtä kuin sielu, yhdistyy sieluun ja siinä on elämä tuossa veressä Raamatun ilmoituksen mukaan. Kolmannessa Mooseksen kirjassa luvussa 17:11 edelleen aikaisemman Raamatun käännöksen mukaan vuodelta 33. Sillä lihan sielu, eli voidaan siis ymmärtää elämä, on veressä, ja minä olen teille antanut sen alttarille, että se tuottaisi teille sovituksen, sillä veri tuottaa sovituksen, koska sielu, elämä on siinä. Eli nyt Jumala on antanut tämän veren, eli elämän, alttarille, sovitusta varten. Ja kaikki vanhan testamentin liittoon liittyvät käskyt, niiden ytimenä oli temppeli, ensin ilmestysmajassa ollut Jumalan palveluselämä, sen jälkeen se oli temppelissä ja keskiössä olivat uhrit. 5 uhria ja erityisesti syntiuhri ja vikauhri. Ja ne olivat sovittavia. Lain rikkonut ihminen sai tunnustaa oman rikkomuksensa. Mennä erämaavailuksessa, missä laki annettiin ja käskyt ja säädökset, sinne ilmestysmajan ulkopuolella olevalle ovelle, eli esipihan ulkopuolelle ovelle, viedä viattoman eläimen, papit tarkasti se, että se on virheetön,
Sitten se ihminen, joka oli rikkonut lakia, pani kädet sen eläimen päälle ja tunnusti oman rikkomuksensa. Ja näin se ihmisen rikkomus meni sen viattoman eläimen kannettavaksi, ja hän itse uhrasi sen eläimen ja pirskotti veren alttarille. Ja nyt se avasi sen mahdollisuuden, että Pyhä Jumala kykeni jo vanhan liiton aikana olemaan vuorovaikutuksessa yhteydessä hänen tahtuansa rikkoneen ihmisen kanssa, koska se veri tuotti sovituksen. Ja tämä on aivan ehdoton prinsiippi, siis tärkeä näkökulma Raamatussa. Ja kaikki nämä ennen Golgatalla annettua täydellistä uhria, kun Jeesus vuodatti verensä, kaikki nämä aikaisemmat uhrit tähtäsivät Golgatalle. Ja ikään kuin antoivat niille sen voimana, että Jumala katsoi niin kuin siinä ajassa, kun oli eläinuhrit lain mukaan, niin jo Jeesuksen täydellistä uhria ja se mahdollisti sitten tämän sovittavan vaikutuksen lain rikkoneen ihmisen kanssa. Hebrealaiskirjan luvussa 10 ja jakeessa 19 hebrealaiskirjan kirjoittaja kirjoittaa: veljet, meillä on siis täysi oikeus astua sisälle kaikkein pyhimpään, koska Jeesus on uhrannut verensä. Se antaa meille oikeuden. On nyt joku sellainen täydellinen, joka uhri, joka riitti Jumalalle. Ei tarvittu enää eläinuhreja. Ne olivat tähdänneet jo Golgatalle. Ja nyt kun tuo täydellinen veri vuotaa, se sovittaa Jumalan koko maailman kanssa. Tulee sovittu. On annettu jotakin niin merkittävää, että Pyhä Jumala voi pyhyttää loukkaamatta, rakastaa hänen puoleensa kääntyvää ihmistä, koska hänet on sovitettu. Palaan tähän vielä tarkemmin. Apostolien teot luku 15:20. Meidän on kuitenkin lähetettävä. Nyt on ensimmäinen kirkolliskokous Jerusalemissa. Ja siellä käydään miettimään, että mitä ei-juutalaisilta, eli pakanoilta, mitä niiltä pitää edellyttää lain edessä. Ja sitten tullaan johtopäätöksiin. Ja yksi niistä on tämä, eli luvussa 15:20 apostolien teossa. Meillä on kuitenkin lähetettävä heille kirje, eli pakanaseurakuntiin, kehotettava heitä karttamaan sellaista, minkä epäjumalanpalvelus on saastuttanut, sekä haureutta, verta ja lihaa, josta verta ei ole laskettu. Tämä liittyy siihen, että elämä on veressä ja sitä pitää kunnioittaa. Eli Raamatun ilmoituksen mukaan elämä on veressä ja elämä on pyhää ja sitä tulee kunnioittaa. Ja verielämä on pohjimmiltaan Jumalan näkökulmasta annettu alttarille, ristille, eli Jeesuksessa täydellinen syntiuhri. Ja Jeesuksen veri mahdollistaa kolme ydinasiaa, jotka liittyy pelastukseen. Se mahdollistaa sovituksen, lunastuksen ja vanhurskauttamisen, eli se, että meistä tulee Jumalalle kelvollisia. Ja näistä kolmesta näkökulmasta, jotka veri mahdollistaa, otan joitakin näkökulmia. Eli lankeemuksen jälkeen Jumalalla oli ongelma. Miten hän voi olla häntä vastaan kapinaan nousseen ihmisen ja ihmiskunnan kanssa vuorovaikutuksessa ilman, että hän loukkaa pyhyyttään? Hän oli tehnyt tämän suunnitelman jo ennen maailman luomista. Raamattu opettaa meille useammassa kohdin. Ja tämän eron tähden Jumala ratkaisi itse ongelmansa. Hän itse siis, mä tykkään siitä, mä ymmärrän, että jotkut käyttää sanaa ratkaisu. Minä ratkasin ja otin vastaan Jeesuksen. Okei, se on ihan ok, kun se ymmärretään, että ihminen on löytänyt Jeesuksen Kristuksen ja hän iloitsee siitä, että hän saa olla sisällä pelastuksessa. Mutta pohjimmiltaan Jumala ratkaisee ongelman, millä tavalla hän voi olla yhteydessä hän syntisen ihmisen kanssa. Ja toisessa korinttilaiskirjassa 5, 19 ja 20 Paavali kirjoittaa näin.
Jumala itse teki Kristuksessa sovinnon maailman kanssa, eikä lukenut ihmisille viaksi heidän rikkomuksiaan. Meillähän uskoi sovituksen sanan. Me olemme siis Kristuksen lähettiläitä ja Jumala puhuu teille meidän kauttamme. Pyydämme Kristuksen puolesta, suostukaa sovintoon Jumalan kanssa. Suostukaa sovintoon Jumalan kanssa. Ja Jeesus sovitti Jumalan. Edelleen ongelmanratkaisu ja miten se liittyy sovitukseen. Roomalaiskirjeessä 3 jakeen 25 alussa Paavali kirjoittaa, hänet Jumala on asettanut sovitusuhriksi, hänen verensä tuo sovituksen uskossa vastaanotettavaksi. Näin Jumala on osoittanut vanhurskautensa. Eli Jumala osoittaa vanhurskautensa. Hän on pyhä. Hän ei katso syntiä läpi sormien. Hän on vanhurskas, hän on pyhä. Niinpä hän siirtää meidän syntimme ainoan synnyttömän ihmisen kannettavaksi. Jeesuksen, jonka ei olisi tarvinnut kuolla omien syntien tähden, vaan hän ottaa kannettavakseen meidän syntimme ja kärsii meidän sijaisena meille kuuluvan tuomion. Ja nyt kun Jumala katsoo ihmistä, joka turvaa Kristukseen armon ja anteeksiantamukseen, joka hänen veressään, niin Jumala voi täydellä isän rakkaudella antaa synnit anteeksi, koska ne ovat jo tuomitut ja tuomittiin sijaisessa Jeesuksessa. Hän osoittaa vanhurskautensa. Hän ei katso syntiä läpi sormien. Jeesuksessa hän sovittaa maailman itsensä kanssa. Ja nyt hän on vanhurskas. Hänen suurin tarpeensa on saada rakastaa hänen puolensa kääntynyttä ihmistä. Ja kun synnit on sovitettu, meidän tuomiomme on kärsitty, sen teki Jeesus, me saadaan anteeksi. Ja Jumalan vanhurskaus toteutuu hänen rakkautensa. Siinä, että hän voi rakastaa meitä täydellä isän rakkaudella. Ja mainitsinkin jo tämän 3. Mooseksen kirjan luvun 17 ja 11. Sillä lihan sielu on veressä ja minä olen teille antanut sen alttarille, että se tuottaisi teille sovituksen. Sillä veri tuottaa sovituksen, koska sielu eli elämä on siinä. Kun Jeesus vuodattaa verensä Golgatalla, hän antaa elämänsä. Hän antaa elämänsä itsensä uhriksi. Elämänsä kuolemaa, jos vähän tämmöistä vaikeaa sanaparia voi käyttää. Ja edelleen sovituksesta kirjoittaa hebrealaiskirjeen kirjoittajan luvussa 9 ja 22 lopussa. Eikä anteeksi anto ole mahdollinen, ellei vuodeta uhriverta. Se on aivan ytimessä. Ilman Jeesuksen verta, sovittavaa verta, me ei voida olla yhteydessä elävään Jumalaan. Vain se on se, jonka kautta Jumala voi meitä armahtaa, anteeksi antaa ja olla meille isä. Ja siirryn sitten seuraavaan näkökulmaan, eli lunastukseen. Galatalaiskirjeen luvussa 3 jakessa 13 Paavali kirjoittaa, Kristus on lunastanut meidät vapaiksi lain kirouksesta, tulemalla itse kiroutuksi meidän sijastamme, niin kuin on kirjoitettu. Kirottu on jokainen, joka on ripustettu paaliin. Ilman Jeesusta jokainen ihminen on Jumalan oikeudenmukaisen tuomion alainen, kirottu ja matkalla kadotukseen. Näin Raamattu antaa selkeästi ymmärtää. Ja tätä taustaa vasten tulee vielä suuremmaksi se armollinen näkökulma, että on avattu ovi ilman omia ansioita, Jeesuksen ansion tähden, sisälle pelastukseen. Ja Efesolaiskirjeen luvussa 1 ja 7 liittyen edelleen lunastukseen ja vereen. Kristuksen veressä meillä on lunastus, rikkomustemme anteeksianto, näin Jumala on antanut armonsa rikkauden. Eli mitä Jeesus tekee? Hän siis sovitti Jumalan koko maailman kanssa. Jumala on sovitettu hänen veressään. Mutta hän on lunastanut meidät, siis jokaisen hänen turvaavan ihmisen. Syntinsä tunnustavan ja anteeksi uskovan ja Jeesukseen turvaavan ihmisen.
Hän on lunastanut, ostanut vapaaksi. Lunastaminen tarkoittaa ostamista vapaasti. Vapaaksi vanki voidaan lunastaa. Tai oikeudenkäyntiä odottaa voidaan lunastaa vapaaksi rahasummaa vasten. Mutta meidät lunastettiin Jumala oikeudenmukaisen tuomio alta. Jeesus lunasti vuodattamalla verensä, kärsimällä meidän sijaisena meille kuuluvan tuomion ristillä. Ja se maksoi hänelle hänen elämänsä, koska niin kuin alusta lähi liikkeelle, veri ja elämä liittyvät toisiinsa. Ja kun Jeesus vuodattaa verensä, niin hän antaa elämänsä. Ja se on se hinta, millä meidät on lunastettu, ostettu vapaaksi Jumalan tuomion alta. Ensimmäisen Pietarin kirjeessä Pietari kirjoittaa luvussa 1, kesä 18 ja 19 edelleen tähän lunastukseen liittyen. Tiedättehän, ettei teitä ole lunastettu isiltä perimästänne tyhjänpäiväisestä elämästä millään katoavalla tavaralla, hopealla tai kullalla, vaan Kristuksen tuo virheittömän ja tahdottoman karitsan kalliilla verellä. Ostettu vapaaksi. Lunastus on tiukasti sidottu Jeesuksen vuodattamaan vereen. Ja tässä viitataan juuri näihin aikaisempiin vanhan liiton aikaisiin uhreihin, jossa karitsat olivat merkittävässä osassa. Ja Jeesusta vedetään nyt tähän tahrattoman, virheettömään ja tahrattomaan karitsaan, josta aikaisemmat uhrit olivat varjoja, mutta toimivat, koska ne tähtäsivät Golgatalle. Ja niiden aika on ohi. Ja edelleen lunastus ja vähän toisesta näkökulmasta. Hän antoi itsensä, Tiituksen kirja luku 2 ja 14. Hän antoi itsensä alttiiksi meidän puolestamme, lunastaakseen meidät vapaaksi kaikesta vääryydestä ja puhdistaakseen meidät omaksi kansakseen, joka kaikin voimin tekee hyvää. Eli Jeesus, sen lunastukseen liittyy myös se, että hän tahtoo vapauttaa meidät siitä elämästä, joka on Jumalan tahdon vastasta ja joka rikkoo minun omaa elämääni ja mun lähellä olevien elämää. Ja Jumalan armo on se, jonka syvempi tuntiminen, että minä saan olla armahdettu tällaisena, vaikka olisin kuinka rähmälläni epäonnistunut, langennut, niin mä saan kuulla, poikani, tyttäreni, sinun syntisi annetaan sinulle anteeksi. Äärimmäisen iso juttu. Ja tämän syvän Jumalan hyvyyden, yhä syvempi tunteminen voi aikaan saada sitä muutosta, mitä minä ainakin kaipaan elämääni. Että tapahtuu sitä kasvua, että mä voin elää kristittynä valona ja suolana enemmän, vaikka se jää aina vajaksi. Ei Jumala odotakaan täydellisyyttä, vaan sydämen asennetta. Ja hän kyllä sitten kuljettaa meitä. Niitä teitä, jossa me opimme tuntemaan itseämme molempia puolia ja hänen hyvyyttään, pyhyyttään ja rakkauttaan. Ja sitten kolmas, ensimmäinen sovitus, toinen lunastus ja kolmas ydinkohta, joka liittyy pelastuksen tuottamiseen ja Jeesuksen vereen, on vanhurskautus. Eli meidät julistetaan Jumalalle kelvollisiksi. Toinen korinttalaiskirja luku 5 ja 21. Kristukseen, joka oli puhdas synnistä, Jumala siirsi kaikki meidän syntimme, jotta me hänessä saisimme Jumalan vanhurskauden. Viittasin jo tähän. Jeesus olemukseltaan ihminen ja Jumala. Yksi persoona Jeesus Nasaretista. Täysin synnytön, muuten ihminen niin kuin me. Hän kelpasi siis meidän sijaisiksi ristille, koska hän ei tarvinnut kuolla omien syntien tähden. Ja nyt Paavali kirjoittaa, että Jumala siirtää meidän syntimme häneen. Ja hän kärsii ristillä meille kuuluvan tuomion. Ja näin meidän syntimme on saanut tuomionsa ja Jumala on sovitettu. Ja uskossa tähän meidät on lunastettu sisälle armoon ja anteeksi antamukseen. Jumala ei katsonut syntiemme läpi sormia, vaan tuomitse ne ja voi rakastaa nyt meitä täysin Jeesuksen veren ja hänen ansiosa tähän. Ja puettuna tähän vanhurskauteen tykkään siitä vanhemmasta käännöksestä tässä kohdassa enemmän, jossa sanotaan, että me olemme Kristuksessa.
Eli se on jotenkin lähempänä niin kuin minun ymmärryksen mukaan teologisesti tätä näkökulmaa, jossa nämä ydinasiat tulee esille, sovitus, lunastus ja vanhurskautus. Ja nyt kun Jeesus tulee meihin henkensä kautta asumaan, isä ja poika henkensä kautta asumaan, niin Jumala näkee meidät Kristuksessa. Eli tuo vieras vanhurskaus, eli täydellinen kuuliaisuus Jumalan lain edessä. Puheiden, ajatusten, tekojen tasalla. Ei minkäänlaista rikettä, täysin synnitön. Puhdas ja pyhä vanhurskaus. Täydellinen lain edessä oleva ihminen, Jeesus. Ja kun hän tulee meihin asumaan, niin Jumala näkee meidät Kristuksessa, eli hänen pyhyytensä on puettu meidän yllä. Me olemme edelleen 100-prosenttisesti syntisiä, mutta 0-prosenttisesti syyllisiä. Ja Jumala näkee meidät armahdettuna ja puettuna poikansa pyhyyttä ja puhtautta, joka on vierasta vanhurskautta, joka luetaan meidän hyväksemme. Eli Jeesuksen ansiota, joka luetaan meidän hyväksemme. Ja me olemme puetut häneen ja Jumala näkee meidät pyhinä ja puhtaina, kun hänen poikansa on meissä. Roomalaiskirja 5.9, edelleen käytän nyt vanhempaa kirkkoraamattua, eli Uuden testamentin käännöstä vuodelta 38. Paljoa ennemmin meni siis nyt, kun olemme vanhurskautetut hänen veressään, pelastumme hänen kauttansa vihasta. Huomatkaa, olen puhunut Jumalan oikeudenmukaisesta tuomiosta. Ja nyt kun me ollaan vanhurskautetut, julistettu Jumalalle kelvolliseksi, Jumala on sovitettu, Jeesus on lunastanut meidät, niin me pelastumme Jumalan oikeudenmukaiselta tuomiolta vihalta. Ja tämä suojaa meitä. Tässä on veren suurin merkitys. Mä oon paljon rukoillut itsekin Jeesuksen veren suojaa. Mutta tänä päivänä mä ymmärrän sen, että tuo suoja on juuri sitä, että se mahdollistaa koko ajan minun yhteyden elämän Jumalan kanssa. Olen hänelle rakas lapsi, eikä hänen vihansa kohtaa minua. Ja näin Jeesuksen veri antaa meille suojan ja mä saan olla turvassa. Armahdettuna ja uskoa yhä uudelleen anteeksi oman syyllisyyteni, epäonnistumiseni. Ja siinä on Jeesuksen veren puhdistava voima. Eli Jeesuksen veri antaa meille suojan Jumalan oikeudenmukaiselta tuomiolta. Ja ainoa kohta, kun useista käännöksistä yritin löytää sitä yhteyttä, että mitä veri suojaa, niin en löytänyt mitään muuta kuin sitä, että se suojaa meidät Jumalan oikeudenmukaiselta tuomiolta. Ja hyvin tämä tulee jo aivan alkulehdillä Raamatussa esille. Toisessa Mooseksen kirjassa kerrotaan meille ensimmäisestä pääsiäisestä. Ja nyt tulee 10. vitsaus ennen kuin päästiin lähtemään Egyptin orjuudesta Mooseksen johdolla. Ja toisessa Mooseksen kirjassa luvussa 12 ja 13 kerrotaan, kun Jumala lähettää 10. vitsauksen ja antaa ohjeet israelilaisille, mikä suojaa heiltä tältä Jumalan tuomiolta ja vitsaukselta. Ja veri on oleva merkki teille suojelukseksi taloissa, jossa olette, sillä kun minä näen veren, niin minä menen teidän ohitsenne, eikä rangaistus ole tuhoava teitä, kun minä rankaisen Egyptin maata. Jeesuksen veri antaa meille suojan. Me olemme turvassa Jumalan oikeudenmukaiselta vihalta ja tuomiolta syntiä kohtaan, koska meidät on sovitettu, lunastettu vapaiksi tuomiosta ja julistettu Jumalalle kelvolliseksi vanhurskaiksi kaikki Jeesuksen veren ansiota ja saamme elää armossa ja anteeksi antamuksessa. Nyt tulee mieleen ensimmäisen Johanneksen kirjeen ensimmäinen luku. Siellä sanotaan tähän tapaan, toivottavasti muistan suurin piirtein ainakin ajatuksen oikein. Jos me valkeudessa vaellamme, niin meillä on yhteys keskenämme. Ja valossa vaeltaminen on nykykäännöksessä. Ja Jumala, hebraiskirjan kirjoittaja kirjoittaa
muistaakseni toisessa luvussa näin, että Jumalalta ei voi salata mitään. Kaikki luotu on avointa ja alastonta hänen edessään, joille meidän on tehtävä tili. Ja nyt sitten palaan tuohon Johanneksen ensimmäisen kirjeeseen, ensimmäiseen lukuun. Jos me valkeudessa vaellamme tuossa, missä me olemme täysin paljastettuna, ja mikä ihaninta, jossa me saamme olla juuri sellaisena kuin me ollaan, onnistuneina ja epäonnistuneina. Ja sitten, jos me tunnustamme syntimme, niin hänen poikansa veri puhdistaa meidät kaikesta synnistä. Ja jos me väitämme, ettemme ole syntisiä, niin totuus ei ole meissä ja me teemme hänestä valehtelijan. Eli me tarvitsemme alati Jeesuksen veren puhdistavaa voimaa, että meillä säilyy armo ja anteeksi antamus. Saamme valkeudessa vaeltaa tietäen, että siinä minä kelpaan Jumalalle, koska Jeesuksen veri puhdistaa minut kaikista synnistä. Ja alkukielen tuntijalta on oppinut, että tuossa kreikan kielessä tuo veri puhdistaa, niin se puhdistaa sana on jatkuvan presenssin muodossa. Se tapahtuu ikään kuin alaati Jumalan lapselle. Ei tarvitse punnata. Olla. Laulettiin. Ollaan vaan. Ja kiitetään Jumalaa. Näin minä kelpaan ja saan olla Jeesuksen ansion tähden. Armahdettu, pelastettu ihminen. Ja Jeesuksen nimessä meillä on suoja ja meissä on pelastus. Pelastuksen tuottaminen liittyy Jeesuksen vereen. Sovitus, lunastus ja vanhurskautus. Ja pelastus liittyy Jeesuksen nimeen myös. Ja siinä on myös suoja. Ja ehkä harvemmin tulee ajateltua, että kun me sanomme Jeesus Kristus on Herra, niin me sanomme pähkinän kuoressa ikään kuin koko pelastuksen sanoman tiivistettynä. Ja nyt tästä näkökulmasta. Jeesuksen jäähyväisrukouksesta opetuslapsille otan, eli joko Johanneksen evankeliumin luvussa 17, otan jakeen 11, jakeen 12 alun. Minä en enää ole maailmassa, mutta he jäävät maailmaan, kun tulen luoksesi. Pyhä Isä, suojele heitä nimesi voimalla, sen nimen, jonka olet minulle antanut, jotta he olisivat yhtä niin kuin me olemme yhtä. Ja edelleen Jeesus jatkaa. Kun olin heidän kanssaan, suojelin heitä nimesi voimalla, sen nimen, jonka olet minulle antanut. Eli Jeesus itse sanoi, että hänen nimensä liittyy suojaava voima. Ja tämä on tärkeä näkökulma. Ja katsotaan noita nimiä. Kun Jumala kutsuu Mooseksen, se kerrotaan meille toisessa Mooseksen kirjassa luvussa 3, eli johdattamaan Israelin kansan Egyptin orjuudessa. Mooses on palavan pensaan äärellä. Ja Mooses oli Faaraon tyttären ottopoika. Ja hänet oli koulutettu ehkä yhdessä aikansa parhaassa yliopistossa Egyptissä. Ja hän varmasti tunsi Egyptin jumalat. Ja itsekin on ollut, kun tykkään tehdä historiallisia matkoja, niin tuolla Egyptissä ja jokaisella jumalalla on nimi ja niitä on viljalti. Ja nyt Mooses kysyy Jumalalta oikeutetusti tätä taustaa vasten. Näin, 3. luvun jakeessa 13. Mooses sanoi Jumalalle, kun minä menen israelaisten luokse ja sanon heille, että heidän isiensä Jumala on lähettänyt minut heidän luokseen. He kysyvät minulta, mikä on hänen nimensä? Mitä minä heille silloin sanon? Mooses oli tottunut siihen, että joka Jumalalla on nimi. Ne kysyy multa sitä, koska ne tietää, että Jumalalla pitää olla nimi. Ja sitten Jumala vastaa. Näin sinun tulee sanoa israelilaisille, minä olen, hebreaksi ehjee, on lähettänyt minut teidän luoksenne. Jumala sanoi vielä Moosekselle, sinun tulee sanoa israelilaisille, Jahve, Herra teidän isinne Jumala, Abrahamin, Iisakin ja Jaakobin Jumala, on lähettänyt minut teidän luoksenne. Se on oleva minun nimeni ikuisesti, ja sillä nimellä minua kutsuttakoon sukupolvesta sukupolveen. Nyt, kun katot
nykyisestä kirkkoraamatusta, eli Raamatun käännöksestä vuodelta 1992, niin siellä on pantu marginaaliin tämä selvennys. Ehje merkitsee minä olen ja Jahve hän on. Eli kun Jumala puhuu itsestään, hän sanoo ehje minä olen hebreaksi, ja kun häntä puhutellaan, hän on Jahve hän on. Mutta tämä on niin kuin kesken jäänyt lause. Minkälainen hän on? Minä olen, hän on. Ja 7 kertaa vanhan testamentin ilmoituksessa Jumala antaa jatko-osan tuolle Jahve-nimelle. Hän on. Ja jokaisesta voisi pitää oman raamattutunne. Jos omaat Suomen kansan raamatun tai sana elämään, kommentaariraamatun, niin siellä on pantu kapiteelikirjaimin tämä Jahve-sana. Ja sieltä löytyy nämä helposti nuo raamatun kohdat. Eli 7 kertaa joko raamatun lukusymboliikassa täydellisyyttä osoittava luku. Ja luen vaan nuo kohdat, yhden niistä vaan avaan. Hän on näkee. Hän on Jahve siis parantaa. Hän on sotalippu. Ja tähän pysähdyn hetkeksi. Mikä sotalippu? Tämä kertoo tämä toisen Mooseksen kirjan luvun 17 kertomus meille tilanteesta, jossa israelilaiset on erämaa vaelluksella ja amalekilaiset asettuu poikkitaloon heidän reitilleen ja sanoo, että stop, tästä matka ei jatku eteenpäin. Syntyy kahina israelilaisten ja amalekilaisten värille. Ja Mooses menee vuorelle ja Aaron ja Huur on siellä Mooseksen kanssa. Ja niin kauan kuin Mooseksen kädet on ylhäällä, israelaiset on voitolla. Mutta kun Mooses väsähtää, kädet laskee, israelaiset joutuu tappiolla. Mutta ne on nokkelia kaveria, nämä Aaron ja Huur, ne pistää kiveen penkiksi Moosekselle, istut tuohon ja pitävät sen käsiä ylhäällä. Ja näin israelaiset voittavat tuo kamppailu. Ja mitä tarkoitti, kun Mooses sanoo, hän on sotalippu ja asettaa alttarin sille. Sotalipulla näytettiin, miten tulee toimia tuohon aikaan. Torvet ja näköolosuhteessa sotaliput. Tänä päivänä on entinen ammattisotilas. Joka ikisellä joukko-osastolla on lippu. Ja siitä lipusta tunnistetaan se joukko-osasto. Ja tänä päivänä kuulin tämä merivoimien rukin käyneeltä kaverilta joitakin vuosia sitten, joka oli vielä kurssin priimus ollut, se sanoi, että radiohiljaisuudessa merivoimien kevyet alukset, lipuilla annetaan merkit, miten tulee toimia. Käännetään oikealle, annetaan lipulla tietty merkki, eli tunnistetaan lippu ja tunnistetaan, mitä se liike tarkoittaa. Ja näin johdettiin isoja sotajoukkoja taistelutilanteessa tuolloin Mooseksen aikanakin. Tiedettiin, mikä joukko. Ja sen jälkeen lipun merkeillä annettiin, miten tuo joukon pitää toimia. Ja jotenkin mä ajattelen, että Jumalan sana on tänä päivänä ikään kuin sotalippu. Jumala tahtoo, että häntä kunnioitetaan. Ja hänen kunnioittamisensa on hänen sanansa kunnioittamista ja siihen turvautumista. Tästä kannattaa pitää kiinni. Ja olla ja edetä ominen kestävinen arvoinen rakkaus edellä. Hän on rauha, eli Jahve on rauha. Hän on paimentaa, hän on vanhuskas ja hän on läsnä, hän on täällä. Hyvin armollisia ja turvallisia näkökulmia, millainen Jumala on. Hän itse kertoo itsestään. Ja 7 kertaa apostoli Johannes kertoo meille, mitä Jeesus sanoo itsestään. Jos hän olisi puhunut hebreaa, hän puhuu mitä ilmeisemmin aramea. Ja hän olisi sanonut, ehje elämän leipä. Jumalan nimen, minä olen elämän leipä. Isä oli antanut tämän nimen hänelle. Minä olen maailman valo. Minä olen lampaiden portti. Minä olen hyvä paimen. Minä olen ylösnousemus ja elämä. Minä olen tie, totuus ja elämä. Minä olen tosi viinipuu. Ihania sanoja,
josta jokaisesta voisi pitää Raamattutunnin. Ja väki paheksui tätä. Piskuinen joukko ymmärsi sen. Hän on Messias, elävän Jumalan poika. Ensimmäinen, joka kerrotaan meille, joka tunnusti se, oli Pietari. Ja muut pahastu, koska Jumalan nimeä ei sano edes mainita tuohon aikaan, vaan sanottiin Adonai, Herra. Koska pelättiin ensimmäisen käskyn rikkomista, älä turhaan lausu Herrasi Jumalasi nimeä. Ruvettiin käyttää muita ilmaisuja. Ja nyt Jeesus tulee puusepän poika Nasaretista ja sanoo, että minä olen. Kivet nousee käseen. Evankeliumista voimme lukea. Jumalan pilkkaa. Mutta hänellä oli oikeus se sanoa, koska hän oli olemukseltaan myös Jumala, Jumalan poika. Näin Jeesuksesta. Hän on siis Herra. Hän on Jumala. Hän on Herra. Hän on korkein Herra ja Jumaluus, jota ainoastaan tulee kumartaa ja kunnioittaa. Ja sitten tulee Kristus, eli sama kuin Messias. Meidän Raamatussa Kristus ja Messias tarkoittaa ihan samaa asiaa. Eli suomen kielen Kristus tulee kreikan kielen sanasta Christos, mikä tarkoittaa voideltua. Ja edelleen suomen kielen sana Messias tulee hebrean kielen sanasta Mashiach, joka tarkoittaa myös voideltua. Asiallisesti ihan sama asia. Kristus ja Messias tarkoittavat voideltua. Ja tämä oli tärkeä nimi Jeesukselle. Kristus, Messias. Miksi? Koska Raamatussa, vanhassa testamentissa, sen laissa annettiin käskyt kolmesta voitelusta. Ainoastaan kolmesta voitelusta virkaansa. Ylipappi voideltiin virka ja papit, profeeta ja kuninkaa. Ja Jeesuksessa, Messiassa, Kristuksessa, eli voidellussa, täyttyy kaikki nämä esikuvalliset virat täydellisesti. Hän on ylipappi, hebraiskirje yksi ydinasia, Melkkisedekin järjestyksen mukaan. Ei voinut olla lainmukainen järjestys enää, vaan laki muuttui, tuli rakkauden laki. Lain mukaan leeviläiset ja siitä sukukunnasta tulevat Aaronin jälkeläiset saivat olla pelkästään pappeina. Mutta nyt muuttui pappeus. Tuli jo psalmissa 110 mainittu, sinä olet pappi iankaikkisesti Melkkisedekin järjestyksen mukaan. Ja nyt hebraiskielen kirjoittaja kertoo meille, että kun laki muuttuu, niin muuttuu pappeus. Ja nyt Juudaan sukukunnasta pystyykin tulemaan ylipappi. Ja hän on Jeesus Nasaretista, Jumalan poika, Messias Kristus voideltu. Ja täyttää kaikki nämä ylipapin, profeetan ja kuninkaan virkojen ja virat täydellisesti. Jeesus aloittaa julkisen toimintansa Nasaretista, jossa tästä on kuva. Ja Luukas kertoo luvussa 4, jakeessa 16 ja 17. Jeesus tuli Nasaretiin, missä hän oli kasvanut, ja meni sapattina tapansa mukaan synagogaan. Hän nousi lukemaan, ja hänelle ojennettiin profeetta Jesajan kirja. Hän avasi kirjakäärön, löysi sen kohdan, jossa sanotaan, Herran henki on minun ylläni, sillä hän on voidellut minut. Hän on lähettänyt minut ilmoittamaan köyhille hyvän sanoman, julistamaan vangituille vapautusta ja sokeille näkönsä saamista, päästämään sorretut vapauteen, julistamaan Herran riemuvuotta. Hän kääri kirjan kokoon, antoi sen avustajalle ja istuutui. Kaikki, jotka synagogassa olivat, katsoivat tarkkaavaisesti häneen. Hän alkoi puhua heille, tänään teidän kuultenne on tämä kirjoitus käynyt toteen. He kiittelivät häntä ja ihmettelivät niitä armon sanoja, joita hänen suustansa lähti. Hän ei puhunut niin kuin heidän lainopettajansa, vaan hän puhui armon sanoja ja hän puhui niin kuin se, jolla on valta. Ja nyt tuli ennen näkemätön valta, joka oli annettu ihmiselle, Jeesukselle, antaa synnit anteeksi. Aivan radikaalia ja jotain uutta ja merkittävää. Ja ihmiset ihmettelevät.
Hän on armollinen. Hän kutsuu publikaaneja, hän prostituoituja, laitapuolen kulkijoita ja onnistuneita ihmisiä. Kaikki saavat tulla. Tie pelastukseen on auki. Jumalan valtakunta on teidän keskellänne. Jumalan valtakunnan julistus oli ytimessä Jeesuksella, kun hän aikanaan eli ja kutsui siihen, täällä vaelsi maan päälle ja kutsui ihmisiä. Ja missä tämä voitelu tapahtuu? Tuon Messiaan, Kristuksen, hänen voitelunsa. Uskon, että se on Jordanilla. Siellä hänen pikkuserkkunsa, jotkut puhuvat serkkunsa, Johannes näkee Jeesuksen kävelevän kohti. Ja sata varmasti tunsi Jeesuksen. Maria, kun sai tietää, että hän odottaa lasta, niin hän meni kipin kapin, enkeliko ilmoitti. Hän meni Elisabetin luokse. Hän oli siis niin läheinen Elisabetin kanssa, joka oli tämän Johannes Kastajan äiti. Ja nyt hän ei sano, että katu serkkuni tai pikkuserkkuni, Jeesus tulee tänne kastavaksi. Vaan hän sanoi, että katso Jumalan karitsa, joka poisottaa maailman synnit. Ja kaksi kertaa tuossa Johanneksen evankeliumin luvussa 1, tuo Jeesuksen serkku tai pikkuserkku Johannes sanoo, minäkään en tuntenut häntä. Mä en tuntenut häntä ennen kuin nyt, kun se kävelee Jordanilla kastettavaksi ja hän tajuaa, että Jumalan karitsa. Ja hän sanoi, ei, minun pitää saada kaste sinulta, koska Johannes kastoi parannuksen kasteella. Eikä Jeesus sitä tarvinnut. Mutta Jeesus sanoi, ei, meidän pitää täyttää kaikki vanhurskaus. Kaikki se, mitä laki vaatii. Ja mä rohkenen ajatella, että kun Jeesus menee sinne veteen ja nousee sieltä ylös, tapahtuu muutos. Lain muutos, pappeuden muutos, rakkauden laki ja Melkkisedekin pappeus. Ja taivaasta tulee kyyhkynen, Johannes kertoo, ja tulee hänen yllensä. Ei häneen, aina vaan yllensä. Ei hänen tarvitse täyttyä pyhällä hengellä tai pyhän hengen kastetta, mitä nimiä käytetäänkin. Hänhän on Jumala. Hän tarvii voitelun ylipapin, profeetan ja kuninkaan virkoihin. Ja näin hän lähtee Nasaretissa koko ajan ja sanoo, Herra henki on voidellut minut. Ja näin. Ja Jeesus täyttää Jumalan sanan aikaisemman ilmoituksen ydinkohdat. Hän on ylipappi, hän on profeetta, hän on kuningas ja kaiken lisäksi vielä hän on Jumalan karitsa. Tuo uhrikaritsa, joka poisottaa maailman syntit. Ja sitten viimeinen näkökulma Jeesuksen nimestä. Eli suomalainen nimi Jeesus on hebreaksi Yeshua. Ja niin kuin Jaakko jo alussa mainitsi, niin jokainen hebreankielinen nimi sisältää viesti. Se ei ole pelkästään edisnimi niin kuin Jarkko tai Olli, jolla tunnistetaan ihminen, vaan sen lisäksi siinä on viesti. Jokaisella hebreankielisellä nimellä on siis sisältö. Ja Jeesuksen nimi tarkoittaa Herra pelastaa, Herra vapahtaa. Se kertoo jo hänen tehtävänsä, miksi hän tuli. Ja niin Marialle, Luukkaan evankeliumin luku 1 ja 30-31, niin annettiin ohjeeksi antaa tuo nimi. Mutta enkeli jatkoi, älä pelkää Maria, Jumala on sinulle armonsa, sinä tulet raskaksi ja synnytät pojan ja sinä annat hänelle nimeksi Jeesus. Ja sitten kun Joosef toteaa, että hänen morsiamensa on odottaa lasta, kauhea tilanne, laki käskisi kivittää, hän rakastaa Mariaa, niinpä hän päätti salaa hylätä hänet, ettei tarvitse pistää toimeen pahinta rattua. Ja sille Joosefille ilmestyy Herran enkeli, Matteuksen luku, evankeliumin luku 1, 20 loppuun ja 21. Hänelle ilmestyi yöllä unessa Herran enkeli, joka sanoi, Joosef, Daavidin poika, älä pelkää ottaa Mariaa vaimoksesi. Se, mikä hänessä on siinnyt, on lähtöisin pyhästä hengestä. Hän synnyttää pojan ja sinun tulee antaa pojalle nimeksi Jeesus, sillä hän pelastaa kansansa sen synneistänsä. Herra pelastaa, Herra vapahtaa. Näin siis enkeli tuonne
Joosefille. Ja Uuden testamentin alkukieli on kirjoitettu kreikan kielellä. Ja siinä kreikan kielinen Jeesuksen nimi, Jesus, ei sisällä vastaavaa merkitystä kuin hebrean kielessä Jeesuksen nimessä Jesua, eli Herra pelastaa, Herra vapahtaa. Niinpä Jeesuksen nimeä on täytynyt avata. Sitä on pitänyt avata kreikan kielessä. Ja otan yhden kohdan, missä se kauniisti näkyy, ja se on Marian kiitosvirsi Luukkaan evankeliumin luvussa 1, jakeet 46 ja 47. Maria sanoo kiitosvirressään, minun sieluni ylistää Herran suuruutta, minun henkeni riemuitsee Jumalasta vapahtajastani. Nyt tulee tuo vapahtaja lisäsanalla. Ja mitä tuo kreikan vapahtaja-sana, se on soter-sana. Ja tuo soter-sana tarkoittaa ja merkitsee kirjaimellisesti ehjäksi ja kokonaiseksi tekijää. Se eheyttää tuo vapahtaja armon ja anteeksiantamuksen kautta ihmisen ja Jumalan välisen suhteen. Saa olla armahdettu Jumalan lapsi. Mutta se voi eheyttää myös niin monta kertaa meitä rikkinäisiä ihmisiä. Tuo lahja, joka meille annetaan uskon kautta ilman omia ansioita. Ja tuo isä, joka rakastaa minua. Jos mun elämässäni on vaikeita kokemuksia vaikka isästä, ankara tai puhumattakaan, että on hylätty, niin nyt on isä, joka ei hylkää. On Jeesus, joka ei hylkää. Joka luo turvan. Ei tarvitse pelätä, että joutuisi hylätyksi, vaan on aina rakastettu. Ja tämä Jumalan rakkauden ja hyvyyden kokeminen, on se sitten yhtäkkiä tai prosessi, niin se eheyttää meitä. Ja tuo soter-sana tarkoittaa siis pohjimmiltaan ehjäksi tekijää, kokonaiseksi tekijää. Ja näin Jumala tahtoo meitä hoitaa hyvyytensä ja rakkautensa kautta. Hän käyttää tässä myös toinen toisiamme. Näissäkin illoissa on mahdollisuus jäädä keskustelemaan, vuodattaa sydäntää, kertoa omista sisimmistä tunteista luottamuksellisesti, rukoilla yhdessä ja tulla myös uskoon, jos nämä asiat eivät ole sillä tavalla niin kuin balanssissa ja niin kuin kunnossa. Jos kokee epävarmuutta siinä, niin kannattaa tulla ja sanoa, että Herra, tässä mä oon, sun edessä. Tämmöinen mä oon. Mä tiedän, että mä tarvin Jeesus sua. Mä oon syntinen. Mä tunnustan sen. Anna mulle anteeksi. Ja siinä hetkessä saa uskoa kaikki syntinsä anteeksi. Sisällä pelastuksessa, armossa anteeksi antamuksessa, pyhässä hengessä, tulevaisuudessa toivossa. Kaikki lahjana. Jumalan hyvyyttä, suurta lahjaa. Eli Jeesus Kristus on Herra, eli Jeesus, Herra pelastaa, Herra vapahtaa. Kristus, Messias, voideltu vanhan testamentin ilmoituksen, kolmen ydinvidan täyttymys, profeetan, kuninkaan ja papin. Ja Herra, minä olen Jumala. Suurin jumaluus ja herruus, mitä ainoastaan tulee kumartaa ja kunnioittaa. Paavali päättää Filippiläiskirjeen upean jakson, joka lähtee jakeesta 5 ja etenee jakeen 11. Eli Filippiläiskirjeen luvussa 2. Otan nyt tuosta Paavalin upeasta pelastushistorian tiivistelmästä vaan nuo kaksi loppujaetta. Eli Filippiläiskirje 2 ja 10 ja 11. Jeesuksen nimeä kunnioittain on kaikkien polvistuttava. Kaikkien niin taivaassa kuin maan päällä ja maan alla. Ja jokaisen kielen on tunnustettava Isän Jumalan kunniaksi. Jeesus Kristus on Herra. On tavattoman suurta Jumalan hyvyyttä ja armoa, että me saadaan tehdä se tässä ajassa pelastukseksi. Mutta jokainen tulee sen tekemään. Tässä ajassa pelastukseksi. Ja joskus, kun itse opin tuntemaan Jeesuksen, ja Jumalan sana tuli rakkaaksi vuoden 85 aikana, niin mä muistan sen jälkeen, niin jotenkin niin vaikka työkavereiden tai hyvin läheisten ihmisten keskuudessa, niin oli paljon helpompi puhua niin Jumalasta tai korkeimmasta.
Ja sitten sanoa Jeesus, tai Jeesus on mun Herra. Puhumattakaan, että Jeesus Kristus on Herra. Tuntuu, että se on niin vaikea tilanne. Ja varmasti epäonnistuikin siinä. Käytin Jumalan nimeä ja muuta. Jumala Isä hyväksyi se ihan täysin. Ja antoi mun ymmärtää, että tässä asiassa ollaan näkymättömän maailman taistelun ytimessä. Tuo nimi, Jeesus Kristus on Herra, sisältää, niin kuin avasin, yritin avata sitä, aivan yli asioita. Ja kannattaa tunnustaa Jeesuksen nimeä. Silloin siinä on voima. Ja tämän nimen, Jeesus Kristus on Herra, tässä nimessä kaikille kansoille Jerusalemista alkaen on hänen nimessään saadattava parannusta ja syntien anteeksiantamuksen. Kattokaa, kuinka keskeisessä asemassa. Vilauttelen näitä. Johanneksen evankeliumin luku 14 vanhemman raamatun käännöksen mukaan. Mutta kaikille, jotka ottivat hänet vastaan, hän antoi voiman, nykykäännös oikeuden, tulla Jumalan lapsiksi niille, jotka uskoivat hänen nimeään.